jaksossa Matti tarvitaan sitä mitos Wurso My Dayta. Ja mä oon just herännyt. Mä näytän tällä kuoleltaan aamuisin ja mä oon tällakin vihasta. Ja mä kuulostan ihan hirveältä, mutta älkää nyt tulko. Mä en oo koneella heti aamulla. En mä nyt sentään niin nörtti oo. Vaan mä tosiaan kaikki on ihmettelen, miksi mun videot tulee aina yöllä. Niin kun mä menen nukkumaan, mä laitan koneen lataamaan sitä videota, laitan näytötien aina pois päältä, niin se vaan hurraa tuo ja tekee töitä. Eli mä en siis valvo ja niin kun odota, että se menee. Niin kun, että mä laitan se vaan lataamaan ja menen nukkumaan. Ja niin mä justiin tässä sammutan tätä. Mä justiin tosiaan sain tubeen tän Samurai 70 kautta 110cc linttää purnia. Ja tästä tuli mun mielestä aika hyvä. Että mun mielestä katsotaan kohtaan. Ja kyllä. Nyt mä katson vielä, että tallentuko se pikku kuva, kun mä laitoin sen tota. Jep. Joo, nyt mä voinkin sitten sammuttaa koko tän. Ja mä tosiaan eilen illalla kun mun on pitänyt jo kuvata My Dayta kauan, tai no kauan ja kauan, nyt jo hetken aikaa, niin mä ajattelin, että tänään olisi varmaan aika hyvä päivä kuvata tämä, että joo, mutta joo, mä olin vähän pepperin, niin mä en nykyään käy aamuisin enää suiksi, mä käyn yleensä illalla. Mä vaan kerta kaikkiaan jaksa enää. Onneksi on eletty. Pian varmaan kuoloo tässä. No mä puen tässä ja vähän teen asioita ja katsotaan vähän myöhemmin. No niin, mä oon pikkuhiljaa matelemaan alakertaan. Täällä on mun tämän päivän AT, eikö vittu OOTD. Joo. Mitä tästä liksavaattekin, koska mun liksapussi on alakertassa. Ja otan ne sinne ja Tamikin tuli käymään. Tami. What's up, dude? Joo, mennään alla. Tami, tuuks sä? Älkää peljästykö. Hän voi mennä. Mutta meiltä on mennyt varmaan lamppu. Jep. No, nice. Ei oo siis lamppua vielä kerrassa. Fuck! Jo. Tosiaan mulla on tänään tosi rento päivä koulussa. Eli mulla on niinku rennonpäivän viikosta, että mulla on vaan niinku yhtä ainetta periaatteessa. Mulla on niinku kaksi äikän tuntia ja kaksi liksaa. Eli tää on niinku rennonpäivä koko viikosta. Ja nyt sit syödään pikku aamupalat tästä naamariin, niin jaksaavaksi. Joo, musta tuntuu vähän, että mä oon kuullut olla kipeäksi, mutta en tiedä. No niin, mä vien Tamia nyt häkkiin ja sori tänne takaoksetalta. Niin tota, mä en tullut vähän pieni kiirekin, mä oon kerin tuossa sisällä kuvata, koska niin. Ja joo, ole hyvä. Ja nyt sitten vaan tuota. Nyt sitten vaan häkkiä linkki pysäkille. Että mä myöhästy. Thank you.
Tässä on minun barbisänkyni. Olen tehnyt tämän aivan itsekin jopa. Katsokas Matti. Ja tää on nämä laudat, kun tulee tuohon noon. Ja tää on tällainen meikäläisen korsanon melkein. Kyllä näin on elämän tynkä sanaa kuin Mattikin. Joo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get. Tänään kuoka päivä. Onko? On. Jääpä vittu. Onko se? Matti, kuva! Ota! Ota! Eikö tosta pitäis nähdä tuolta? Ei, ota, ei se kuva. Ota vähän lasia paremmin. Oota. Mistä tämä suurennuslasi? No. Kyllä se kuvaa näköjään. No joo, mä oon Liksa. No niin, nyt mä oon päässyt koulusta ja mä menin tosiaan Minkoon kautta Haneessa ja Anjanne, joo. Niin mä menin tuota Dixin sellaiseen paikalliseen nuorisopaikkaan, mikä onkaan ikinä. Ihan sade. When you're not really fine, but you just can't get. No, I'm gonna social. Te. Nyt mä pelin jonkun pyörän ja me käymme kaupassa. En pahoida sulle! Vittu säälittävää. Elikkäs. Mulla ei nyt mikkiä tässä kiinni, mutta epäolaisesti koko päivänä on ollut kiinni, mutta ei se mitään. Niin, eikä tää nyt tänne laatu riitä. Toivottavasti ei haittaa. Niin, mä oon nyt tullut kotiin, kello on 20:08. Ja. Sori kun mä en oikein kuvailu tuolta Dixistä. Mutta sillä nyt ei vaan voi mitään. Mä en jaksanut kuvata, kun ei sillä oikein ole mitään kuvattavaa. Mutta joo, ihan hauska päivä oli kyllä. Joo, mä käynnistin koneen nyt tässä just ja mä aion varmaan editoida ja vähän katsoa YouTube-videoita. Joo, elikkä mä nyt tossa pistin koneen. Joo, mä pistin koneen nyt tossa päälle ja mä varmaan tässä editoin ja katsoin YouTube-videoita sellaista, että perussettiä, että jatketaan sitten, kun on mä tein jotain kiinnostavaa edes. Mistä mä testin tähän? Joku cream soda, vanilja, niinku limsaa. Mä ostin tätä ihan vaan mielenkiinnosta S:stä, koska niinku vanilja limsaa, what? Ja mä oon maistanut tästä ihme inkivääri-jutskaa, ja se oli aivan ruikkua. Oli hirviä. Niin nyt. Ei tehdä mitään vitun designia näitä juttuja, vaan mä vaan maistan tätä ja sanon mielipiteen. Mä oikeesti jälsikä, että miltä ihmeeltä tätä voi maistua. Taha. Ai se aivan vaniljalle. Tää on aika hyvää. Se maistuu vähän mangorahkalle. Mun mielestä. Mutta yllättävän hyvää. Mä ajattelin, että se on jotain ihan hirviä. Mutta tuotahan pystyy juoda jo. Ehkä. Joo. Tällainen pikainen testi vaan. Haluaisin videon ottaa vaan, että sulla kouksena tuohon lattialle, niin tulis sekin sitten videolle. Joo, menkää takas lakataukseen.
läppää, mulla on oikeesti muistamassa kameraa. Okei, joo tota... Kello on 11 ja... Mä oon nyt menossa nukkumaan ja tota... Tuli vähän huono mahde, mä en nyt oikein kuvannut paljon, mutta... Toivottavasti tää nyt kelpaa. Mä kyllä teen sitten seuraava maide tulee olla vähän parempi. Kuva vähän enemmän ehkä materiaalia. Ja... Että joo, tällainen tää mun keskiviikkopäivä ja... Tosiaan niin... Mä menin nukkumaan ja... herään sitten huomenna... Huomenna... onnellisena ja nukkuneena ja... Kyllä tota... You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get. Ja tosiaan, jos ihmettelette, miksi mä en tehnyt läksyä tästä, missä vaiheessa mä tein läksyä, niin ei, mä en tehnyt läksyä. No en mä nyt mikään päräänsä, vaan mä tein aamulla, koska joo. Joskus on vaan tällaisia päivä, ettei vaan jaksa tehdä niitä. Tai kerkeä. Tai, no joo, jaksa. Okei, joo. Mä olin Massu 24, tää oli tää video tässä kertaa ja moro vaan.